Sanotaan nyt vaikka, että autosi moottori hajoaa keskellä ei mitään. Opetusvideon auttaa vähän. IF auttaa paljon. Tervetuloa IF-vakuutukseen. Joo, kävin katsomassa eilen Romulus-elokuvan. Makso 22 €, 40 senttiä. Aika kallis. Tuolla noin Rinkinossa päivänäytös. Ei ollut yhtään pelottava eikä jännittävä. Melkein 2 tuntia kesti. Tunti 59 minuuttia. Lavastukset oli ihan hienot. Koska muut eiden jatko-osat on niin huonoja. Tää menee sinne keskikastiin, ehkä vähän ylemmäksi. 3. tai 4. parissa eiden alkuun. Joo. En suosittele kenellekään.